Morjes kaikki, tässä Ville. 90-luvun alku oli monelle suomalaiselle yhtä helvettiä. Silloin puhkesi talouskriisi eli lama, jota on kuvattu Suomen historian pahimmaksi. Työttömyys ponnahti korkealle, yrityksiä ajautui konkurssiin, yrittäjät tekivät itsemurhia. Perheiden velkataakat muuttuivat yhtäkkiä niin painaviksi, että niistä ei ollut mahdollista selviytyä. Tämä ajoi monet perheet köyhyyteen ja leipäjonoihin, osa turvautui viinapulloon. Väkivallan ja mielenterveyden ongelmien määrät kasvoi. Mitä 90-luvun alkupuolen Suomessa oikein tapahtui? Tänään me otetaan siitä selvää. Mä oon viime aikoina syventynyt tähän aihepiiriin kuuntelemalla kahta aiheeseen liittyvää äänikirjaa ja haastattelemalla mun omia vanhempia. Tää video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä BookBeatin kanssa, josta mä kuuntelin justiin kirjan Laman lapset. Kyseessä on journalistinen tietokirja, jonka on kirjoittanut toimittaja Sanna Kajander-Ruut. Kirjaa varten hän haastatteli lapsuuttaan laman aikana viettäneitä ihmisiä sekä alan asiantuntijoita ja kokosi näistä sellaisen paketin, joka mun mielestä on paras kuvaus 90-luvun lamasta, mitä mä oon ikinä lukenut. Tässä kirjassa on paitsi faktaa laman kulusta myös koskettavia kuvauksia siitä, miten maamme pahin talouskriisi vaikutti ihan meidän tavallisten suomalaisten arkeen. Tää kirja sai mut myös pohtimaan uudelleen mun omaa lapsuuttani, koska mä olin about 3-7-vuotias laman aikaan. Meillä lama näkyi muun muassa niin, että iskältä loppui työt kuin seinää ja me jouduttiin muuttamaan itserakennetusta omakotitalosta paljon pienempään ja halvempaan asuntoon. Meidän perhe ei ole koskaan ollut mikään erityisen rikas, joten me ei pudottukaan kovin korkealta. Monenlaista epävarmuutta ja ahdistusta tuohon aikaan silti liittyi. Sen jälkeen, kun sä oot kattonut tämän mun videon, niin mä suosittelenkin kuuntelemaan BookBeatista ton Laman lapset-kirjan. Klikkaamalla tarjouslinkkiä tuolta videon alta sä saat uutena käyttäjänä BookBeat Premiumin käyttöön 40 päivän ajaksi maksutta. Palvelusta sä löydät yli 500 000 ääni- ja e-kirjaa, mikä tekee BookBeatista aika täydellisen kaverin näin kevään ja kesän kynnyksellä. Mikä oiskaan sen siistimpää kuin kuunnella laiturinokassa tai ulkoillessa hyvää äänikirjaa. Jotta voi ymmärtää 90-luvun alun tapahtumia, täytyy ensin ymmärtää 80-luvun Suomea. 80-luvulla Suomessa elettiin nopean kasvun ja vaurauden aikaa. Vuosikymmenen loppuun mennessä Suomi saavutti melkein täystyöllisyyden, investoinnit, kulutus ja kokonaistuotanto kasvo nopeasti. 80-luvulla näytti siltä, että rahaa riittää jokaiselle. Tavallisen ihmisen näkökulmasta tätä on kuvattu kulutusjuhlaksi, jolloin rikastuminen oli mahdollista kenelle tahansa. Koteihin alkoi ilmestyä uudenuutukaisia esineitä, VHS-videonauhureita, sauvasekoittimia, vesisänkyjä, leipäkoneita, sähköhammasharjoja ja solariumeja. Moni halusi elää mahdollisimman pintakiiltoista elämää ja ulkoiset menestyksen symbolit oli tärkeitä. Pukeuduttiin merkkivaatteisiin, Leviksen farkkuihin ja Lacosten pikepaitoihin. Ajeltiin liian kalliilla autoilla, isoja koteja, mökkejä, veneitä ja golf-osakkeita ostettiin. 80-luvulla meillä Suomessakin televisiosta seurattiin dramatisoitua rikkaiden elämää Dallasissa ja Dynastiassa. Toisaalta mediassa oli toistuvia henkilökuvia menestyvistä pörssikeinottelijoista, nimistä kuten Thrygman, Kouri tai Wahlroos. Kaiken menestyksen ja pintakiillon takana piili kuitenkin iso ongelma. Suomen 80-luvun loppupuolen kasvu perustui nimittäin hyvin pitkälti velkarahaan. Vaurastuminen tapahtui lainalla, jota pankit syyti ihmisille todella helposti. 80-luvulla rahamarkkinoiden säätelyjärjestelmää purettiin niin, että velanoton rajoituksia poistettiin. Vuonna 1986 tapahtui ratkaiseva käänne, kun Suomen pankki vapautti luoton hakemisen ulkomailta. Tästä seurasi tosi kova kilpailu luottoasiakkaista ja ulkomaiset luotot tuli suomalaisille mahdolliseksi. Alettiin ottaa ja tarjota niin sanottuja valuuttalainoja. Valuuttalaina on semmoinen rahalaina, jota ei oltu määritelty Suomen markoissa, vaan jonkun muun maan valuutassa. Se saattoi olla sidottu esimerkiksi Japanin jeniin. Näiden lainojen korot oli selvästi markkalainoja matalemmat ja pankit suorastaan tuputti näitä yrittäjille. Kun pankit sitten myönsi selvästi liikaa luottoja ja kulutusjuhla kävi lainarahalla kuumana, niin Suomen talous ylikuumeni. Tätä hallitsemattoman riskinoton aikaa on kutsuttu myös aika osuvasti kasinotaloudeksi. Kun
kun ihmiset osteli asuntoja velkarahalla, niin se johti totta kai siihen, että asuntojen arvot nousi. Tämä arvon nousu oli kuitenkin lainarahalla synnytettyä, mikä tarkoitti sitä, että syntyi asuntokupla. 90-luvun taitteessa tämä kupla alkoi puhjeta. Toinen keskeinen ongelma Suomen laman käynnistymisen takana oli epäonnistuminen niin sanotussa Suomen vahvan markan politiikassa. Suomen silloisen valuutan eli markan arvoa pidettiin nimittäin keinotekoisesti korkealla. Markan arvo haluttiin pitää kiinteänä suhteessa ulkolaisiin valuuttoihin. Vuonna 1987 kokoomuksen Harri Holkeri muodosti sinipunahallituksen, johon Kalevi Sorsa toi SDP:n mukaan. Sinetin tälle hallitusyhteistyölle muodosti puolueiden sitoutuminen vahvan markan politiikkaan. Jos tällainen vakaan valuutan politiikka olisi mahdollista, niin se olisi itse asiassa aika täydellistä. Silloin tällaisiin ulkolaisiin valuuttalainoihin ei sisältyisi minkäänlaista riskiä. Markan arvosuhteessa ulkomaan valuuttoihin olisi aina sama. Ongelma piilee kuitenkin siinä, että minkään valtion valuutan arvoa ei pysty keinotekoisesti pitämään samalla tasolla. Jälkeenpäin on ihmetelty, että miten on mahdollista, että tuohon aikaan niin laajasti uskottiin siihen, että valtio voisi taata täysin vakaan valuutan. Tätä on kutsuttu vähän niin kuin kollektiiviseksi harhaksi, johon jopa melkeinpä kaikki tutkijat ja poliitikot sortuivat. Pian tämä Suomen nopea vaurastuminen osoittautuikin uhkapeliksi, jota ei olisi kannattanut pelata. Vuonna 1989 alkoi näkyä merkkejä osakekurssien ja asuntojen hintojen laskusta, mikä alkoi kiihtyä todella voimakkaasti jo seuraavana vuonna. Korot alkoivat nousta ja ilmassa alkoi olla merkkejä siitä, että ihmiset ja yritykset ei välttämättä selviäisikään lainoistaan niin helposti. Suomessa haluttiin kuitenkin pitää kiinni vahvan markan politiikasta. Meillä Suomessa markan arvoa oltiin jo kauan säädelty mekanismeilla, joista käytetään nimitystä revalvaatio ja devalvaatio. Revalvaatio tarkoitti sitä, että markan arvoa korotettiin suhteessa muiden maiden valuuttoihin. Tästä seurasi se, että tavaraa ja palveluita kannatti ostaa ulkomailta, kun taas suomalaisten tavaroiden ja palveluiden viennistä ei saanut niin hyvää tuottoa. Devalvaatio puolestaan oli päinvastainen teko. Siinä markan arvoa heikennettiin suhteessa ulkolaiseen valuuttaan, jolloin maan kilpailukyky parani. Muut maat pystyi silloin ostamaan meiltä tuotteita ja palveluita halvemmalla ja meidän vienti alkoi toimimaan paremmin. Tämän vakaan markan politiikan kohtaloksi koituivat lopulta vuoden 1989 viimeinen revalvaatio ja etenkin vuoden 1991 pakkodevalvaatio. Marraskuun 14. päivä vuonna 1991 oli Suomen talouden musta päivä. Sijoittajat olivat menettäneet uskonsa Suomen markkaan ja edeltävinä päivinä valuuttapako maastamme oli kiihtynyt kiihtymistään. Yksinkertaisesti sanottuna Suomen rahat oli loppumassa. Viimeiseen asti Suomen pankkia huhtikuussa aloittanut Esko Ahon hallitus yritti luoda uskoa markan arvoon. Ahon hallituksen valtionvarainministeri Iiro Viinanen joutui vieläpä 14. marraskuuta aamupäivällä lyömään Ylen toimittajan kanssa televisiossa tonnin vetoa siitä, että hallitus ei tule heikentämään markan arvoa devalvaatiolla. Viinanen tiesi tuossa hetkessä valehtelevansa, mutta viimeiseen asti oli pidettävä yllä kuvaa markan vakaudesta, muuten näistä ongelmista olisi voinut tulla vielä isompia. Iltapäivällä oli selvää, että Suomen Pankin valuuttavaranto oli loppu ja Suomen markalle oli pakko tehdä devalvaatio. Devalvaation seuraukset oli nopeat ja dramaattiset. Vienti kääntyi kasvuun, mutta devalvaation seuraukset maan sisällä oli katastrofaaliset. Ulkolaisia lainoja ottaneiden yrittäjien velkataakka kohosi hetkessä pilviin, koroista tuli sietämättömiä. Yrityksiä ajautui konkurssiin tuhansittain ja työttömyys nousi laman aikana korkeammalle kuin mitä se on koskaan maassamme ollut. Pahimpana lamavuonna vuonna 1993 työttömiä oli 530 000, eli yli 22% työikäisistä suomalaisista. Pankit joutui meidän maassa valtavaan kriisiin, kun korot nousi eikä ihmiset voinut maksaa velkojensa pois tai ottaa helposti uusia lainoja. Luottotappiot pankeilla oli miljardien luokkaa ja pankkeja kaatui. Jotta koko pankkijärjestelmä ei kaatuisi, talouspolitiikassa piti keskittyä siihen, että annettiin tukipaketteja pankkeille. Samalla kun tavallisten kansalaisten hyvinvointipalveluista
leikattiin. Tämä synnytti ihan valtavaa epäoikeudenmukaisuuden kokemusta kansan parissa. Laman syyllisiä eli rikkaita pankkiireja tuettiin rahallisesti samalla kun laman uhrit jätettiin kärsimään nälän ja köyhyyden keskelle. Tämän tilanteen kylmyyttä korosti perintätoimistojen kovat otteet velan keskellä rypevien ja hetken mielijohteesta lainoja takaamaan lähteneiden suomalaisten parissa. Isännät maakunnista jopa ajeli traktoreilla Helsinkiin osoittamaan mieltänsä, he kippasivat isoon kirkon kaduille jäätä ja paskaa. Suomen pahinta talouskriisiä kesti muutaman vuoden ajan. Kun vuonna 1992 Suomen markan arvo romahti täydellisesti, vahvan markan politiikasta luovuttiin ja valuutta päästettiin kellumaan. Markan arvo ei siis enää ollut keinotekoinen, vaan sen arvon annettiin määräytyä vapaasti kansainvälisillä valuuttamarkkinoilla. Markan arvo luonnollisesti lähti sitten aika voimakkaasti heikentymään, minkä seurauksena Suomi sai huojennusta velkavastuisiinsa ja vientiteollisuus sai tosi tarpeellisen piristysruiskeen. Esko Ahon hallitus teki tosi kipeitä ja tiukkoja poliittisia päätöksiä, joissa pankkeja tuettiin ja julkiseen talouteen kohdistettiin voimakkaita leikkauksia. Tämä kurinalainen talouspolitiikka teki monelle tosi kipeää, varsinkin heikommassa asemassa olevien ihmisten ahdinko syveni hetkeksi, mutta toisaalta monien mielessä se lisäsi luottamusta Suomen talouteen ja pelasti meidän järjestelmän täydelliseltä tuholta. Hyviä vaihtoehtoja politiikassa ei oikein ollut. Viimein sitten vuonna 1994 työttömyyden huippu saavutettiin ja talous lähti kääntymään kasvuun ja työttömyys lähti laskemaan. Kansainvälinen luottamus Suomeen palasi ja myös yhteistyö muiden maiden kanssa syveni. Yksi semmoinen lamaa keskeisesti kiihdyttänyt tekijä oli ollut Neuvostoliiton romahtaminen vuonna 1991, mikä aiheutti tosi suuren loven Suomen vientiin ja talouteen. Nyt sitten laman jälkimainingeissa Suomi kääntyi idästä enemmän länteen päin. Vuonna 1993 aloitettiin jäsenyysneuvottelut Euroopan yhteisöjen kanssa ja vuonna 1995 Suomen EU-jäsenyys astui voimaan. Yksi keskeinen johtotähti, joka oli nostamassa Suomea pois laman suosta, täytyy mainita, nimittäin Nokia. 90-luvulla matkapuhelimet yleistyivät ympäri maailmaa ja Nokian uudet GSM-puhelimet iskivät onnistuneesti tähän markkinarakoon. Suomalaisesta Nokiasta tuli maailman suurin matkapuhelinvalmistaja, siitä tuli myös suomalaisen taloudellisen nousun symboli. Onkin sanottu, että suomalaisten itsetunto laman jälkeen nousi käsi kädessä Nokian taloudellisen kasvun kanssa. Suomalaisten henkisen itsetunnon näkökulmasta laman jälkeen tärkeä päivämäärä oli myös 7. toukokuuta vuonna 1995. Silloin Tukholmassa Globen areenalla Suomen jääkiekkomaajoukkue päihitti Ruotsin MM-finaalissa luvuin 4-1. Suomen ensimmäinen lätkän MM-kulta oli mitä parhainta laman tappolääkettä. Eräs tutkija Benita Heiskasen aineistossaan haastattelema suomalainen tiivistää tämän aika osuvasti. Hän sanoi, koko maailma tuntui räjähtävän, kaikki oli mahdollista, lama oli ohi. Ihmiset lauloivat raitiovaunuissa, tuntemattomille puhuttiin. All right, tässä tuli pieni pintaraapaisu siihen, mitä 90-luvun Suomessa oikein tapahtui. Jos tämä aihe kiinnostaa sua enemmän, niin mä suosittelen lämpimästi klikkaamaan sun tiesi BookBeatiin ja kuuntelemaan tuon Sanna Kajander-Ruutin upean kirjan Laman lapset. Toinen tuore kirja tästä aiheesta, jota mä suosittelen lämpimästi, on J.K. Tammisen kirjoittama Perintämies ei soita kahdesti. Myös tämä kirja löytyy BookBeatista ja se on siitä pysäyttävää luettavaa, että tämän kirjan kirjoittaja itsekin koki lamavuosina tosi rajun velkaantumisen ja konkurssiin. Tässäkin kirjassa on laman kokeneita, tosi omakohtaisia haastatteluja, jotka tuo paljon lihaa luiden ympärille, jos haluaa ymmärtää paremmin suomalaisten mielenmaisemaa laman aikana. Nyt olisi tosi mielenkiintoista kuulla myös sulta, että minkälaisia kokemuksia sulla tai sun perheellä on ollut 90-luvun laman aikaan. Selvisittekö te lamasta helpolla vai iskikö se teihin tosi kovaa? Jos sä et ole itse elänyt 90-luvun lamaa, niin mä suosittelen myös haastattelemaan sun vanhempia tai vanhempia sukulaisia ja vähän kyselemään, että minkälaisia kokemuksia heillä tuosta ajasta on. Mutta kannattaa varautua myös siihen, että toisten kokemukset tuolta ajalta on
varsin kipeitä. Edelleenkin niistä voi olla monille vaikea puhua. Mä väitän, että 90-luvun lama on jättänyt meihin suomalaisiin niin syviä jälkiä, että ne edelleenkin selittää osan meidän nykyajan ihmisten ongelmista ja haasteista. Tästä aiheesta puhuminen voi toisaalta auttaa tuomaan näitä asioita valoon ja myös ymmärtämään paremmin meitä suomalaisia ja meidän moninaisia elämäntilanteita. Mutta käy aiheesta keskustelu tuolla videon kommenttikentässä, ja jos sä tykkäsit tästä Suomen historiaan liittyvästä videosta, niin paina ihmeessä peukkua pystyyn, niin mä näet tämmöisen halutaan jatkossakin lisää. Ja jos sä et ole sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjes.